Moi, mä oon Paul 20 Knotsista. Meillä on tänään tämmönen taster-sessarit, jossa voi tulla kokea ilmoitteeksi purjelautailua ja submelontaa. Ja sit meillä on vähän tossa kajakkimelontaa ja tasapainoliinoja. Mitä mä ehkä kuvailisin tämän meiningin, että meillä haetaan hyvää rentoa meininkiä kaikessa mitä me tehdään. Meillä on paljon siis suppauspohjasta, eli on siis alkeiskursseja, vuokrataan suplautoja, tehdään retkiä erilaisiin makeisiin lokaatioihin. Ja sitten meillä on vielä, jos haluaa vähän vauhdikkaampaa meininkiä, niin purjelautailua ja purjelautakursseja. Sehän sopii tällaiseen suomalaisen kesään ihan täydellisesti. Voi aaltoja niin paljon, niin sitten pitää hakea ehkä vähän muuta.